Tervehdys Euroopan parlamentista. Olen Hannu Takkula ja tänään puhumme hiukan tutkimuksesta. Nimittäin kahden viimeisen vuoden ajan olen työskennellyt täällä Horizon 2020-ohjelman kanssa. Tämä Horizon tai Horisontti 2020, niin kuin se Suomessa sanotaan, on projekti, joka on ehkä monelle suomalaisellekin tullut tutuksi tässä viimeisten vuosien aikana, varsinkin niille, jotka seuraavat tutkimusta ja koulutusta ja Euroopan unionin politiikkaa. Minulla on täällä vieraana Tekesistä, Suomen valtion alainen innovaatiorahoittaja ja verkottajahan Tekesi on, Esa Panula-Ontto. Esa, muutama sana tuosta Horizonista. Minkälainen projekti se oikein on ja mitä se tarkoittaa Suomelle ja teille? Horisontissa on kyse eurooppalaisesta rahoituksesta tutkimus- ja innovaatiotoimintaa. Kyse on nimenomaan investoinnista eurooppalaisten kansantalouksien tulevaisuuteen, kehittymiseen. Horisontti on hyvä asia Suomelle, se on hyvä asia Euroopalle. Suomi tarvitsee uudistumista, Eurooppa tarvitsee uudistumista. Tämä on hyvä asia. Kun katsotaan sitten tuota Horisontin budjettia, niin se on hulppeat 70 miljardia seuraavalle ohjelmakaudelle. Kyllä. Eikä vähän reilutkin, noin 10 miljardia per vuosi. Ja tietenkin Suomessa aina puhutaan tästä nettomaksusta ja nettosaamisesta ja näin edespäin. Minkälainen investointi tämä on Suomen kannalta? Onko tämä raha nyt sellaista, mikä menee niin kuin Kankkulan kaivoon, vai onko tämä sellaista rahaa, mitä Suomi pystyy hyödyntämään, tämä Horizon? Nimenomaan kyse ei ole rahasta, joka menisi Kankkulan kaivoon. Mä haluaisin tässä esimerkkinä mainita Decanti Oy:n pienhiukkasmittalaitteen, jonka kehittämisen tämä Euroopan tarjoama yhteistyö yritysten tutkimuslaitosten välillä on mahdollistanut. Ja tämä eurooppalainen tutkimus- ja innovaatiotoiminta on ollut Suomelle menestystarina koko meidän jäsenyyden ajan. Kun me investoidaan yksi eurooppalaiseen tutkimusinnovaatio-ohjelmaan, me saadaan 1,3 euroa takaisin. No yleensä ihmiset sanoo, että joo, mutta nämä Eurooppa-ohjelmat ovat sellaisia temputusohjelmia, että ei niillä synny mitään muuta kuin projektia, projektin perään eikä pysyviä työpaikkoja. Miten tämän Horizonin kautta, onko näiden tutkimusohjelmien kautta syntynyt pysyviä työpaikkoja Suomeen ja Eurooppaan? Kyllä, nimenomaan näitä pysyviä työpaikkoja syntyy, kun investoidaan tähän tutkimus- ja innovaatiotoimintaan. Nämä on niitä oikeita toimenpiteitä, joilla syntyy pysyviä työpaikkoja. Voidaanko sanoa näin, että nimenomaan tutkimus- ja koulutuskysymyksissä Suomi on nettosaaja ja se on se yksi alue, missä Suomi on, tai mistä Suomi on ehkä hyötynyt eniten koko Euroopan unionin jäsenyyden aikana? Kyllä, ilman muuta näin on. Eli Horizon 2020 on Euroopan parlamentissa ollut käsittelyssä ja äänestyksessä. Tämä on mittava eurooppalainen tutkimusohjelma, todellakin yli 10 miljardia joka vuosi. On erittäin tärkeää, että suomalaiset yritykset, suomalaiset tutkimuslaitokset nyt voimakkaasti hakevat näitä tutkimusrahoja ja sitä kautta me voidaan synnyttää Suomeen pysyviä työpaikkoja ja sitä kautta rakentaa tulevaisuuden ja toivon näköalaa ei vain Suomeen, vaan myöskin Eurooppaan tässä taloudellisen taantuman aikana. Kiitoksia oikein paljon Esa Panula-Ontto haastattelusta. Kiitos.